No niin, tervetuloa. Tässä on nyt vähän tää kamera, eli tänään hommasin tällaisen, tai tilasin tällaisen Arotsi Vernazza pelituolin, koska vanha tuoli oli aivan hirvittävä. Ja nyt olisi tarkoitus sitten ottaa tää pois tämän laatikosta ja kasan tämän. Eli Arotsi, älä nyt heijastu, Arotsi Vernazza, Arotsi Vernazza, softofabrikku, eli softfabrik. Eli kangaspintainen pelituoli. On ollut hyvin paljon ongelmia saada tällaisia, että siihen, niin kuin, en halunnut siihen niin halvan oloseen keinonahkamössöön rahojani laittaa. Se ei tuntunut oikein hyvältä vaihtoehdolta. Ja sitten täysnahkaset tyynyt tai täysnahkaset tuolit, jotka maksaa 700, niin sillä ei sitten taas kyllä oikein kunnon nahkaa saa. Että siinä on se, että se ei ole realista. 700 eurolla sä et saa niin kuin. Täällä näkyy tää mun vanha puinen kirjoitusväline. Otetaanpa tästä. Tässä on puukon kuva ja kieltomerkki, ettei varmasti tehdä silleen, että verhoilut tulisi kappaleena ulos tai tuote menisi rikki, joten tähän on kyllä hyvin teipattu kiinni. Täytyy olla sillä tavalla varovainen tässä, että kun siihen saa alkuviilon, niin se melkeinpä kyllä siitä lähteekin aukeamaan. Tämä oli semmoinen ehkä hintalaatusuhteeltaan parhaimmasta päästä noita tuoleja mun mielestä, eli tuoda siitä keinonahkamössöstä en maksaisi kuitenkaan. Katsotaan, täällä on pehmusten materiaa, laitetaan se tonne. Sitten tässä on, okei. Eli ensin täältä tulee tämä selkänoja. On yllättävän kevyt. Kai nää on aika. Laitetaan selkänoja vaikka tuohon. Tää on ehkä vähän vaaleampi kuin mitä se näytti kuvista, mutta ei se haittaa. Tämä on se sininen versio. Tumman sininen versio. Sitten täällä on jalkaristikko, joka on tehty alumiinista. On ihan itse asiassa parempi kuin mitä näissä yleensä on. Ja pyörä tulee suoraan metalliin kiinni, eli ei ole sellaisia niin kuin kauhean heikkoja muovisia osia tässä. Siinä on tosiaan tämä jalkaristikko. Tai miksi sitä haluaa sitten kutsua. Sitten täällä on lisää täytemateriaalia. Ja tuolin istuin osa näkyy olevan itsehän järjestyksessä tällaisen nyt sitten. Tässä kun vai toinen puoli, onko se on löysä.
Toivottavasti en saanut mitään ihan lauantai-kappaletta. Toisella, se voi kyllä olla tää toisen puolen sarana on vaan niin kun, se vaikuttais olevan ihan pelkkä sarana, että siinä ei ole itsessään se mekanismi on tässä. Näähän on tällaisia edullisen luokan tuoleja vielä. Joten tuota, en tiedä kuinka paljon tällaiselta uskaltaa odotella. Mutta kun olen aika kevyt tekoinen, niin en ehkä tarvitse niin järjetekosta tuolia kuin tämä. Pakkausmateriaalia on täällä karmeat määrät ja tässä on tämä tuolin alle tuleva mekanismi. Kyllä tää aika niin kuin raskastekoiselta tuntuu, mutta paha tietysti mennä sanomaan, että minkälainen kestävyys näillä sitten loppupeleissä on. Näistä on kuullut vähän hyvää ja huonoa. Tietysti osa käyttäjistä saattaa keikkua sen itsekin rikki. Ei mikään oikein kestä, jos sitä väärin käsittelee. Sakset täältä saadaan tämä. Varmaan tämä isompi pahvilaatikko kyllä käydä heittämässä tässä välissä ulos tästä huoneesta, koska tämä on yksinkertaisesti todella paljon tiellä. Täällä on sitten nuo loput osat. Tulee ahasta. Laitetaan. Hei, näenpä tänne. Tästä tulee yhtään mitään. Mitä tästä hommasta? Täällä näkyy vahvikkeet täällä kulmissa. Huolta päälaatikko ei kyllä enää. Kellariin mahu on sen verran isosta rohjosta kysymys. Eli Arotsi Vernassa Soft Fabric Blue. Tämä on kyllä semmonen järkälä täällä. Heikompaa hirvittää. Missähän järjestyksessä tätä sitten? Otanpa ikkuna. Täällä on tosi huono ilma. Pitäisi jotain tehdä tollekin asialle, mutta eipä sille oikein pysty kai tekemään. On jalkaristikko. Ja tuota... Täällä on, katsotaan nämä osat sitten. Ei laiteta mitään ihan väärin. Aika muovisen olosia nippeleitä on. Tässä on säätökahvat. Tässä on kaasujousen päälle tuolla muoviosat. Itte jousi. Tää on se, mikä sitten, kun tää hajoaa, niin räjäyttää mun perseen 1000 kappaleeksi. Täällä on kasaushanskat ja kuusiakulava. Ja tässä on pyörät. Pitäisikö mä ihan vaikka ensimmäisenä
Mitähän tässä nyt olisi järkevintä? Katsotaanpa, onko täällä tuota ohjeet. Et kun sain tuon laatikon tästä pois, niin kyllä helpotti meinaa. Täällä lukee, että älä käytä akkuporakonetta. 8. Missä on? Missä on? Meidän ruuvit ei ole tuolla. Täällä pitäisi olla jossakin 8 ruuvia, 8 prikkaa ja 8 aluslevyä. Onko ne jossain täällä? Ne on pistetty tuonne kylkiin valmiiksi, että ne ei häviä. Näyttäisi vähän siltä. Ihan hyvä juttu. Mikähän tää? Tää on kyllä vaan pelkkä sarana ja koko mekanismi on tuossa toisella puolella. Katsotaan sitten. Eli mitä ensin? Ensin tällä neuvotaan laittamaan pyörä. No, aloitetaan pyöristä. Nää yksi ihan hyvän tuntuiset pyörät, täysin muoviset, ei mitään niin kuin erikoista, mutta huomioon otettuna ihan mainio varmaankin. Tuntuu, että on siellä kyllä ne ihan tällaiset niin kuin hyvin liikkuvan oloiset on. Ja nehän sitten ilmeisesti vaan laitetaan tuo nurin päin tuohon lattialle ja ei muuta kuin mäiskittäin kiinni. Meneekö nää ihan tästä? Miten se nää menee ihan? Onko näissä joku hahlo? Onko nää ihan pelkällä jousilukkorenkalla? Taitaa ne olla. Katsotaan. Joo, sinne ne uppoaa. Menepä nyt sinne suosiolla. Onko tuo reikä hyvä? Pitäisikö mun pitää nyt... No niin, lattia apuna käyttäen. Taitaa mennä kyllä. Ensin tosta. Ja sitten laitetaan. Noin. Jos sen ihan pohjassa on, niin kyllä ne sinne vielä käytössä muljahtaa.
on kyllä. On se hyvä, että se on tiukka sovite, mutta nyt silti. Kylläpä menisikö tää toinen. Se. Ei siinä mitään tuntuisi olevan. Täytyy varmaan muuten. Tossa on niin tiukka toi. Tiukka toi rengas. Menisikö tuo? No toi meni tuonne nätisti. Katsotaan menisikö tääkin. Tiukat on sovitteet. Kitkuttamalla. No niin. Nyt näyttäisi olevan kyllä pyörät kiinni. Ja sitten kyllä menee pohjaan asti, kunhan ne saa enemmän painoa päälle. Kyllä ne siellä pysyy. No. Sitten meillä on kaasujousee. Eli tää kaikkien rakastava persien räjäyttäjä kestää onko se ihan vain se niinku onko se vaan niinku se vaan pudotetaan tähän päälle niin. Onko se tiukka? Se on semmonen vaan niin kuin kitka sovita siinä, kato. Se ei yllä lattiaan asti, ei. No, onko se nyt sitten oikein päin siinä? Kyllähän se näyttäisi olevan. Minkäslainen tämä? Tässä ei ole minkään näköistä. Ei ole minkään näköistä tuota. Kaikki ohjeet. Kyllähän se näyttää siltä, että se vaan pudotetaan tuohon ja laitetaan nämä muovi. Tötteröt siihen päälle. Näin. Siinä on tötterö. Sitten meillä on istuinosa. Eli se vaan pudotetaan tuohon. Tarkentas. Noni, tarkentahan se. Kattotapa. Eli meillä on tämä. Tuolin istuinosa, jossa on muovit päällä, painaa muuten melkoisen paljon. Ja tässähän tosiaan on nämä tämmöiset metallihärpäkkeet, joista toinen on kyllä aivan
holtiton olisivat saaneet tohon jonkun kaasujousen mun mielestä laittaa. Jonkun vaimennuksen, mutta toisaalta sehän voi olla tässä hintaluokassa liikaa pyydetty. Läkitään muovit pois. Että ollaan varovainen, ettei leikata reikää heti uuteen tuoliin. Tuleekohan tänne kuinka pitkä video? Tämä on ensimmäinen kerta, kun ikinä kasainen tällaista härpäkettä, joten tämä voi vähän venähtää. En nyt noita kasaushanskoja tässä oikeastaan kyllä rupea hyödyntämään. Menee tuntuma sormista, niin kuin Lohjalla yksi venäläinen hammaslääkäri sanoi. En mä tästä epolaa saa. Katsotaan nyt. Eli mitenhän tää nyt sitten? Siellä on ohjeet, eli meidän pitää sitten tämäkin ottaa paketista pois. Toivottavasti nyt ensin, että täällä ei ole mitään ongelmallista täällä tuolin alla. Ei näytä, näyttää kyllä oikein lupaavan oloselta vempaimelta. Toi kahva ehkä pikkusen on tommonen, en tiedä, ovatko sitten tahallaan vähän tehnyt sitä tosen sisään menevän, että ei tuota. Kaikki tarru siihen kiinni. Se on täysin mahdollista. Tässä on nyt meidän selkänoja-elementti. Tämä on tämmöinen, sanotaan nyt niinku tämmöisen niinku rallipenkin ja tämmöisen niinku hyvän maun sisustuksen niinku välimaastoon menevä tuote. Oikeastaan, eli tää vielä istuu vähän sellaiseen hiilittympäänkin sisustukseen tää tuoli, että tää ei oo tämmönen kylmän keinonähkäisen väri näköinen viritys. Okei, eli meillä on sitten täällä tämä avain. Ja tuota, tää näyttää kaikin puoli lupaavalta, pikkusen jotain työstöjä, mikä on niitä nyt kiinalaisissa tuotteissa. Aina tuppaa ole. Teetäänpä. Meidän pitää irrottaa täältä. Tästähän ne tosiaan varoitti, että pitää olla tarkkana, että nämä prikat ei kaikki päädy tuonne penkin sisälle, koska tässä ei ole ajateltu tätä hommaa aivan loppuun asti. Ei ole ajateltu ihan loppuun asti tää homma. Laitetaan. Ei, katsotaan nyt, ettei ole tulla penkin välissä sitten. Täytyy pitää niistä kiinni. Noin. Ja sitten vielä toiselta puolelta sama juttu. Tällä on Arotsin logo tämmöisessä kangaslapussa. Tämä on niinku, kyllähän tuoli on tärkeä osa tämmöistä niinku setuppia aina, että on nyt vähän
Vieläkin taitaa olla tuo kamera ehkä pikkusen turha ylävistossa tai alavistossa, vaikka tuota, se on vähän niin kuin mä haluan, että tässä näkyy sitten muutakin kuin minä. Niin. Nämä on kaikki samanlaisia. Nämä ei tota... Ja tuntuu ihan hyviltä nämä jengätkin, eli tuntuu siltä, että nämä tulee kyllä normaali käytössä kestämään ja ei mene heti hajalle, kun ekaa kertaa käännät kiinni. Eli Arotsille bonusta siitä, että vaikka mieluummin kyllä siis on sitä mieltä, että tuolit saisi kyllä lähettää kasattuja. Tämä on vähän tämmöinen palapeliä. Kuulosi niihin Ikea-härpäkkäisiin saakeli. Tämä on kyllä, no tämä on tämmöinen experience tämäkin. No niin. Katsotaan meidän manuaalia sitten. Eli noin. Pistetään tämä loja tähän väliin pystyyn. Näin. Vähän on tota nukkaa tuolla. Lietas vaikka sitä päähän ja tota polvea. Ja kyllähän niinku moni jos on tätä, se olisi niinku hyvä olla kaveri, mutta eipä nyt ole ketään tässä vieressä auttamassa, niin ei voi auttaa, ei voi auttaa. Missä se toinen reikä on? Se menee tuon. No niin. Tässä tuosta laiteli. Ne prikat menee tuohon järjestykseen. Lähteekö se kiertymään sinne jenkoille? Kyllä. Ei taida vielä. Saatas yksi lähtemään alkuun. Kurkin täältä tuolin takaa. Uppista. Mihin se meni? Ei saakeli. Ei saakeli. Mihin se yksi prikka meni? Se on nyt jossain tuolla. No niin, tulihan se sieltä. Okei, mitään ei siis ole menetetty, mutta vähän tää kyllä varmaan. Se on vähän tommonen hempulin oloinen tuo muovi. Vähän tämän kanssa kyllä nyt joutuu ehkä taistelemaan. Nyt toi voisi olla kohdalla. No. Nyt saatiin ensimmäinen ruvi jenkoille. Laitetaanpa tuo toinenkin tuohon alkuun silleen kätevästi, jos se menisi. Tää on aika... Onko siellä... Kangasriepua vähän edessä. Tää on aina vähän kuin... Eihän me tää on viimeistelty kovin hyvin, niin...
No niin, kyllä se sinne lähtee menemään. Katsotaanpa meneekö suosio. Menee jo, on siellä jengät kohdalla. Ellei teitä ole liian kiireinen vielä, kun ei ole kiinni mikään muun. Toinen puoli, että saadaan tätäkin vielä vähän säädettyä. Ei tarvii sitä tapea, kiristetään vasta lopussa kaikki. Kaikki sitten kunnolla. Nää meni aina oikeeseen järjestykseen. Tuolla. Joo, jousiprikka tulee tuohon mutterin kannan alle heti ja tuo iso aluslevy tulee tuohon peltiä vasti. Kyllä. Noin sivukotelot, niistä kyllä saa ruuvit pois, mutta jos ne menee tuonne penkin kankaan ja rungon väliin, sitten ollaan kyllä pississä. Sitten täytyy melkein lähteä rautakaupasta hakemaan korvaavia osia. Ai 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 ai. No niin, sitten voidaan vetää ruuvit. Katsotaan, että nojaa on suorassa. No kyllä se aika hyvältä näyttää. Tää ei varmaan sitten jälkikäteen kauheasti säädetä. Näyttäisi vähän siltä, että tää on tehty niinku lyödään tuohon muovilistat päälle ja se on sitten kasassa. Mun täytyy kyllä varmaan tehdä ihan niinku oman niinku järjen valossa silleen, että kun mä näen sen käytössä, että se varmasti toimii, niin sitten vasta lyön noi koristelistat siihen päälle. Ettei tule mitään typerää hätiköintiä tehtyä tässä hommassa. Ammattimaiset työotteet. Ergonominen työasento. On. No. Onhan nää ihan varmaan tarpeeksi järjet nää puut siinä. Aika apina momentilla voi vetää kyllä kiinni. Katsotaan sitä nojaa. Suorassa. Kyllä se näyttäis olla. Näitä kyllä purettavaksi näitä ei ole. Katsotaan sitten vielä toi toinen puoli, tää viimeinen ruuvi täältä. No niin, lähes nyt sieltä. No niin, lähes. Nää on tämmösiä kiinalaisia peltiosia, nää on vähän ehkä viimeistelty vähän mitä sattuu, mutta kyllä ne sinne jotenkin jossu.
niin. Täytyy sitten vielä tarkistaa nuo lopuksi. No niin, eli meillä on noja kiinni. Tässä on tämmöiset säädöt. Ne oli kasattu valmiiksi. On, joissakin joutuu nääkin kaikki sitten niinku leikkimään yksi kerrallaan kiinni, mutta mä kattelin vähän kyllä niinku arvostelua netistä etukäteen, että missä nyt on niinku, sanotaan niinku tehty järkevästi nämä hommat. Ja sitten nää kääntyy näin. Muovisen, hepposen oloiset mekanismit. Saa nähdä kuinka kauan ne kestää, mutta kiitos laukeni, tehdään kiinte. Näitä saa ylös ja alas. Näin. Okei. Noja on kiinni. Mitäs sitten? Kaikki on kiristetty. No. Okei, sitten pitää ottaa tuolta penkin pohjasta auki 4 ruuvia, eli nämä. No ne onkin löysällä. Nämä, mitkä on alun perin kasattu, nämä on kyllä ihan. Täällä näkee tästä vahvikenauhaa, tehty vähän lisävahviketta, että jos käyttäjä on vähän tukevampi, niin kuin läpikset useasti on, niin ei pamahda. Mutta ei tämä nyt mikään niin kuin, tiedätkö, 24/7 valvomatuoli ole todellakaan. Että... otetaanpa ruuvit auki, katsotaan taas, että me... Tämä on yllättävä, kattelee ohjeita ja... näin, niin tää on yllättävän helppoa. Ennen 5-vuotias tiipeti spanielin tän kasa on pistää. Ihan kevyesti. Hirveen määrä roinaa tulee mukana. Kiikuttaa ne tuonne pahviroskikseen. Tämä nyt näyttää kyllä ihan onnistuneelta tuotteelta, että mitä nyt on muovia, jos tuossa sivussa voisi olla vähän laadukka, ne vähän on tommosia, vähän, mitä se nyt sanoisi, repsuttaa niinku, no, pikku juttu. Laitetaan tää, näin, siinä on kolmas ja otetaan tää täältä. Laitetaan tääkin irti. Toivottavasti meillä ei... Kauanko tästä on kestänyt? 38 minuuttia tähän mennessä. Tulee pitkä video. No ei se mitään. Tuleekohan hirveän kokoinen file? No. Okei. Okay. Eli ruuvit on irti. Sitten me tarvitaan tuo tuolin alamekanismi. Eli tämä, missä on nämä säädöt. Ja tämä on aikamoinen. Tämä on kyllä, no pohja on metalli, pohja on muovia, mutta muuten on kyllä aika moista. Patametallia, en tiedä sitten kuinka hyvin kestää, onko ihan burmavoja joulutilaa loppupeleissä. Laitetaan tämä tulee sitten kiinni tänne, niin näinkö se mennään, tää on niinku eteenpäin, kyllä ilmeisesti. Kaikki ruuvit on jo samanlaisia, kyllä, eli tehdään sitten tästä taas, että prikaat on oikeassa järjestyksessä. Pääsytte enemmän sen jenkoille tuohon. Ne on varmaan sen pituiset teidät
tuolta kun vaikka tuoli pikkusen pehmenee, niin persuksiin pistä vielä. On se kyllä sen verran homma, että mä en, jos mä olisin ostanut joku 100 € leeti, niin kyllä mä olisin pitänyt valmiiksi saada. Siinähän tulee hemmetti työlle enemmän hintaa kuin se tuoli hinta. Kyllä jotkut näitäkin työkseen kasailee. Kyllä sitä nyt vähintään 25 € tunti pitäisi saada. On tää sen verran karmeeta homma. Katsotaan se shit. Tässä voisi kyllä semmonen oikeasti hyvä akkuruuvi vähän, jos kyllä kova juttu. Sanotaan näin joku automaattisesti pysäyttävä Panasonic, joka jos olisi niinku semmonen mukava momentti. Toihan on vaan varoituksena tuolla toi akkuporakonekielto, ettei porukka niinku apinamomentilla vedä kiinni, eli raalla porakone ilman momenttia tai mitään. Momentti on ihan hyvä tässä hommassa. Huomenne. Vähän tämmönen, ei muuten niin hyvin yhteensopiva osa tämä. Onko nää jotkut sisäennykset? Taitaa sinä olla. Tyvettä tarpeeksi kirjalle, ettei jää löysää sitten. Tämmöiset kun löystyy, niin sitten ne jokaisesta liikkeestä ne rupeaa vääntämään itsensä irti ja huonostihan siinä käy. Kyllä pitäisi olla kiinni. Otanpa tämä. Kyllä pitäisi olla kiinni. Tämä niin kuin aika paljon voimaa tähän saa. Ei se käänny enää. Noniin. Pitäisi olla kiinni. Täytyy katsoa, ettei korkata näitä ruuveja. Toi nyt ainakin. Näyni laitetaan vaan kerran kiinni. Niin. Toi on kiinni, toi on. Ei käänny kyllä yhtään, ei käänny yhtään. Katsotaan tuo. Sekään ei käänny yhtä. Sitten vielä nämä kaksi alimmaista. Noi, se on kyllä siellä ja pyssy. Menikö se suora? No en tiedä, kyllä se aika hyvin on. Ja sitten tämä viimeinen, kun tämä viimeinen ruuvi koko tuolissa.
noin säätöviä, mutta pelkästään muovi. Katsotaan vielä tosta kerran, että miten paljon tämä antaa periksi. Joo. On se kiinni, kyllä. Nyt pitäisi kyllä olla. Toi on kiinni. Mitä? No. Toi on kiinni. Toistaiseksi ei ole yksikään käsikään auennut. Tää on nyt ihan myönteinen kokemus. Tähän asti kyllä. No niin. Nyt meillä on siinä jalusta kiinni tuo vipuhan tosiaan tulee etupuolelle, sillä säädetään noita tossa on tuo. Ja sitten sen jälkeen, onko tässä nyt mitään muuta kuin tämä sitten vaan tähän. Pitäisikö se kerran pistetty? Menisiköhän se niin kuin tällä tavalla? Ei se kyllä taida onnistua näin. Ei se onnistu näin. Ja tuo on niinku, on kyllä hempunin tuntunen tuo. Pitäisikö se? Tehdään näin. Tää on ehkä se järkevi vaihtoehto. Milloin tässä nyt ehkä vähän niinku, saataanko me tästä? Ai niin, tämä ei ole niin hyvä, että tämä kääntys. No, me saadaan se kyllä näin käännettyä. Käännetäänkö näyttöä sitten? Tämä on kyllä Logitechin suunnittelu tossa vähän kyllä pissinyt. Tässä on nämä sivulistat. Ja tässä on tämä tuoli. Tuolin jalusta. Missä ne säätövivut on? Ne on tossa. Eli nämä säätövivut, niin missä se nyt oli tuo? Kato tässä. No säätövipujen onks nää kiinni vai? Onko nää samanlaiset? Tästä nyt vähän kyllä jää niinku arvotukseksi, että no, laitetaan ton jalusta ensin. Mietitään sitten. Noin. Tuo ei ole kyllä hyvä idea. Ei todellakaan. Ei. Tuo ei ollut hyvä idea. Ei. Eikä tässä auta muuta kuin toivoa, että se täytyy sitä. Täytyy pitää tosta kiinni. No niin. Ettei se pääse puuttumaan.
sitten tuosta ottaa se lattialle. Noin, pudottaa sitä. Noniin. Siitä. Siinä se on, siinä se on. Ei, se oli vähän rytinä. Säikytellä naapureita pikkusen. No, rapaata saadaan vähän roisku. Kaikki on edelleen kuitenkin kunnossa. Jos voinut joku... Oliko tonne pieni klommo? No, tuo jalkaristikko on nyt joka tapauksessa. Ei se tohon oista. Ehkä tuo jousi tippu siihen se kun lähtee. Hemmetti. No. Ei maa mitään. Vähän huono tota tuo kyllä, että kaasujousi saisi olla jotenkin. Muuten tuolla kyllä kiinni. Voi harmi. No. Sitä tässä maalit vaan lähti. Ei mennyt pyörät. Ei. Kaikki näyttää ihan hyvältä. Mites täällä? Otan tää viimeistä donki ihan tätä. Ihan bueno. Jalkaristitko nyt tulee kulumaan joka tapauksessa. Todi. Eli. Katsotaan sitten, oliko tämä noiden kahvojen puolet, että kumpi nyt on sitten kumpi. Haluaisin tietää nyt, että kumpi tässä... Saako nää vielä irti, kun on kerran laittanut kiinni? Okei, tää on kaasujousi. Okei, se on tänä, joo. Onko nää sellaiset, että nää ei täältä enää tuu pois, kun näkee sitä? Ei, kyllä ne tulle. Siinä on. Aika tiukat hahlot. Kyllä. Tuossa toisessa on ehkä vähän liiankin. Ei ne kyllä tarvitse syvemmälle sinne mennä. Hemmetti kun sattuu sitten vaan käsiin. Tuosta
säädetään tuota nojan jäykkyyttä. Ei niitä ole tarkoitettukaan varmaan menemään tuon syvemmään. No niin. Katsotaan. Onhan tää aika. Tosta se. Korkeussääty. Huhhuh. Tämmönen tällä kertaa. Hemmetin rankka. Täällä on kuuma tällä huoneessa. Täällä on todella kuuma tällä huoneessa. Kun sanoo, että nää keikko, enää kyllä keikko. Tosta nousee. Istuin. Ja. Tässä piti olla, kun tosta kun se... Niin tostahan se menee tosiaan. Noin ja. Mikähän tää? No, se selvii käytös varmaan. Laitetaan tää niinku järkevämmälle korkeudelle. No tässähän meni melkein tunti. Oh, siellä se renksahtaa ylös. Nojat. No niin. Eli tällaista tällä kertaa. Laitetaan noi muoviosat sitten kiinni, kun katsotaan, että kaikki ruuvi varmasti pysyy ennen löystymään. Mut tällä kertaa näin ja katsellaan sitten seuraavalla videolla taas. Se on moro.